Ei nyt se, että se viehtyi oli tullut. Mun mielestä siinä oli... Ei, tää on bossi. On se äijä! Ei! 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 CT2. Tää on molos. Homo. Pääkin on molos. Oh. Joo, puol HP äpsis. Mä en tiedä, onko siellä kaksi äijää. Mennä, älä puske! Yeah, boy! Pora. Piu. Mikä toi oli toi jäkeni? Lapsi nauru. Mä oon raaviin mun nauru. Endo! Raaviin. Raaviisitko? Raaviisitko onnesta? Heittääks joku mulle joku paskakasa, jos haluaa ottaa... Ryhaaja peruna! Heitä sulla 7 tonnia. Entä on sen verran painavaa, ettei sitä oikein voi heittää. Hei, get up. Mitä toi on? What's going on? Mä oikein kohtelettomaan. Mitä äijä? No ei tässä. Ootsä käynyt täällä useinkin? Pysy siihen. Mis? Tää ei oo... Älä pysy missään. Älä mene. HAAA! Sä ei kätänyt. Mun M4 siin jässä, vasen tässä. Ei, nyt kyllä. M4 siin jässä, vasen tässä. Ota M4, kun se kyllä lähtee. Jou, terve. Joo, hente hiippailee A-saitin, kun pommi on paljon. Oikeesti. Mä reagoisin, mut mä just join. Nätti. Teemu! Som headshots! Se varmaan drehti. Vittu! Siitä. Sinne ei sit. Mulla ei oo luota ja kukaan ne... Hente suojaa mua vittu! Pompi CT. Mistä on? CT. Siinä on ne molemmat sen seikä, siinä on tuen. Mä oon kuollut nyt. Tapoin ne tonne toiseen vai tonne. Juu. Missä tuu kautta vittu? No vittu koitin ampuu tota ei jää, mutta tossa ei.
Mitä? Mika kuti! Hiljaa! No niin vitun pullukka botti. No kuulut, olisiko sen niin? Tämmöinen suusta. Avi pois auki. Kokea se Mikko kai. Ei oo palkinut. Palkinut. Oliks sä palkinut. Palkinut. Drop huutomerkki pistol tai jotain. I drops. Siirrytä tippoja. Tää tulee pommi. Onni. Blokkaa mua! Mikä? No, kaikki blokkaa toisiin siinä. Juokse! Ui vittu! Viimeinen midi. Sulla oli tikkailu äsken. Nois! 7 voittoja enää. Hei, Simple V2 lisäs kaveriksi. Mulla jäi pieni spoileri, se ei taida olla oikeesti Simple. MITÄ?! Ai vittu mun korva. Sinne helskiin ja saatana murhakerrostalo lentää granaatti ja näin juttu. Ai vittu mun korva oikein. Hei. Long! Mä just otin skope pois. Wow. Mikä vittu? Se tulee saitu. Siin se meni jo saitille jo. Ai meni? Juu. Miks se meni? Mulla on paremmat silmät. 48 FPS. Varmaan pankis. Varmaan pankis, juu. Siit vaan se. Se on tässä. Mä en tiedä, onko se B? B-le balo. Tuikko B. B. Mä oon ikkunas. Fuck off.
Niin, joo.